pitkä perjantai, 29.3. Sää on tommonen vähän pilvinen, vähän niinku meinannu pikkasen ripottaa, mutta ei mun mielestä niinku sanottavasti. Kello on jo aika paljon, mä oon tässä aika myöhäisessä. Tai siis olen ottanut aamun rennosti, koska minä en, kun edellisen yön nukku oikein hyvin, no sitten hän ei nukuttanut enää ollenkaan. Mä joskus 8-9 aikaa aamulla nukahdin ja nousin 12 jälkeen ylös sitten. Jatkan tätä projektia tänään. Eilen en sitä jatkanut, koska mulla oli sen verran noita oikean puolen käden kipuja. Ja sitten se, mikä mua niin kun tässä on nyt on mietityttänyt, harmittanut ynnä muuta, niin on toi navetan katto tuon piipun kohdalta, kun se vuotaa sieltä sisälle. Ja mä itse asiassa aamuyönä etin kaikkea, kun siellä on tukipalkki, joka pitää tukea, kun sieltä joudutaan vaihtamaan kannatin palkkia, niin millä mä sen teen? No tietysti mä pyydän siihen neuvoja, mutta vähän. No ensinnäkin mä totta kai tarvitsen pitkät tikkaat. Mä en pärjää tällä yhtään, jos ei mulla ole tikkaita, millä mä pääsen tuonne korkealle. Mutta mä katsoin, että riittääkö semmoiset, millä pääsee 4 metriin. Ja sitten mä tarvitsen ilmeisesti semmoisia asennustelinetukia, kun muuallakin täällä asentelen tuolla. Ja sitten toi keittiö ja kaikkea muuta, niin sellaisia asennustelineitä tarvitsen sitten. Mutta nyt jääkö nämä? Mä mietin koko aika ja yritän nyt huomenna ottaa selvää, että voisinko mä jollain nyt jo suojata tuosta piipun ympäriltä niin, että se vesi ei menisi koko aika sinne sisälle. Mutta se on nyt sellainen. Eilen mä onnistuin lämmittämään tämän huusollin niin, että täällä on nytkin 25 astetta lämmintä. Mulla on ovet auki tänne kaikkialle, koska nyt saa tämä lämpö jakaantua tänne ympäriinsä. Niin mä ensimmäisen kerran sain lämpökattilan kuumenemaan oikein todella kunnolla ja nyt täällä todellakin tarkenee. Ulkona 8 astetta lämmintä ja täällä tarkenee. Kyllähän välillä miettii, että minkä työmaan mä oon itselleni ottanut, mutta sitten kun mä niin kun oikeasti mä just ajattelen sitä, että nämä sisäpinnat mä siivoon. Keittiön mä keksin nyt väliaikaisen keittiökaapiston, laitan ton jotenkin niin kuin sellaiseen kuntoon, että sen kanssa elää. Ja mä laitan katot ensimmäisenä kuntoon ja ulkoverhousta tästä talosta ja niihin niin kuin talojen vaippa, ensinnäkin katto ja sitten vaippa, niin ne on kaikkein tärkeimmät asiat. Mä keskityn niihin. No sitten mä haluan tuon pihasaunan itselleni nyt kuntoon, koska navettasaunaa mä en ihan heti saa kuntoon, koska toi katto ja piippu ja kaikki pitää hoitaa siitä. Niin mä laitan tuon pihasaunan kuntoon. Pikku hiljaa, mutta välillä mä kyllä tuun tarvitsemaan tällä jonkun itselleni nostoja, kantoja ynnä muuksi avuksi, koska yksinkertaisesti ei riitä voimat yksin tehdä näitä kaikkea. Mutta aikansa kutakin. Tällainen tämä päivä.